Вообще не отвечаю за свою. Давай.
Now we're
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mutta mun aistihavainnon mukaan musta se oli Tuomaksen piste, mutta eihän näistä ikinä varma voi olla. Nämä aistihavainto. Otti aika lisää, aika lisää, joo, mä unohdin. Niin, siis tuomariarvio oli se, että piste on Hiltusen, mutta nämä, eihän nämä ole ihmisen tekemiä aistihavainto, että ikinä varma voi olla. Mutta sitten se lento rakastaa. Mutta sitten on kanta. On.